So it's like the Dory. Wenn Rapper mich dissen, ist es nur Poserei plus yeah. Drogeneinfluss oder Polizeischutz. Und wäre Mock damals im Raum gewesen, bekämst du niemals diese Flasche auf den Schädel. Der Auserwählte treibt ne schwarze Rolli. The one and only, jetzt wär mein Name Broly. Rapper machen Hits, wollen Kinder abziehen. Doch die Singles knallen nicht wie auf Swingerpartys. Im Intervall schieß ich auf deutsche Rapper, denn ich seh eure Schwestern beim neuen Bachelor. Poste gegen mich, ich bedrohe euch. Und ihr nehmt die Bilder raus wie bei Polaroids. Rap nicht in hohem Deutsch, nein, ich bleibe Verbrecher. Mock verkauft bei Drogenschulden die eigene Schwester. Ich mach Sightseeing in Texas und war oft drinnen. Dass Rap an die Eier fehlen, hört man an der Kopfstimme. Kreatin, Citrullin, Arginin A. Gangster-Rap ohne Habibi-Clan. Deutsch-Rap-Females, Cardi B, ja. Sie nehmen mich mit, weil ich kein Alibi hab. Es ist Testo, Testo, Testosteron. Nutte, ich seh aus wie Sylvester Stallone. Jeden Tag 5 Milliliter, 6 Wochen durch. Es ist Testo, Testo, Testosteron. Ich brach den weißen Lines an Ziel wie Leichtathleten. Wenn ich sag, ich ficke deine Mutter, mein ich jeden. High-Kicks treten, auch wenn ich nicht in Leipzig war. Tritte ich Kicks auf der Bühne wie ein Live-Drummer. Was für Cooksticker, was für Rotlichter, was für Weißgold, das ist bloß Silber. Ich fick Crow's Sister in mein Wohnzimmer. Er wird auf die Bretter geschickt wie Tom Springer. Dein Daddy ist ein Junkie, der gern Krumbacher ex. Wie in jungen Jahren dieser Montana Black. Ich geb in meiner Villa Interviews, mein Armband hat Grip ohne Versicherungsbetrug. Und trägt der Banger auch mal Pepsi Rolex, dann nur um zu zeigen, dass er ein Mensch wie du ist. Gangster Music, meine Attitüde, wenn ich will, ist dein Sarg eine Plastiktüte, ja gell? Kreatin, Citrullin, Arginin A. Gangster Rap ohne Habibi Clan. Deutsch Rap Females, Cardi B, ja. Sie nehmen mich mit, weil ich kein Alibi hab. Es ist Testo, Testo, Testosteron. Nutte, ich seh aus wie Sylvester Stallone. Jeden Tag 5 Milliliter, 6 Wochen durch. Es ist Testo, Testo, Testosteron. Newcomer haben Hype, der Rubel rollt. Yeah. Drei Ghostwriter für 2 Minuten Songs. Yeah. Deine Hure kommt zusammen mit deiner Sis. Bin ich die First Lady, auch wenn ich mit beiden fick. Gangster Music, Zeit, dass endlich Blut fließt, weil ich geisteskrank rappe wie MC Boogie. The Goat, ich fick jeden Hundesohn im Biss. Weil nur wenn ich Kondom trage, Luft nach oben ist. Lass das oh, nee. Nein. Hola. Mun pitää ottaa vielä jostain joku pois. There we go. No. Good, bro. Yo, what? What is up? Yeah, buddy. Lightweight. Testo se täällä triehuu taas. Tintan tan tan tallallei. Tiimo se tässä taas. Kattokaa, mitä kanaa. En syö, että se ei oo kanaa. Jauhliha. Ja riisiä. Jos joku kysyy, mitä on kehorakennus, se on tätä. Tämä on ruokalaji, tämä ei mikään urheilua. Ei. Just kääntä spliffi reen jälkeen. What up? Oi äijällä on kyllä hyvä päivä. Hyvä vaihe päivästä. Mä lagaan tänään. Mä en ole nukkunut jotenkin hyvin. Mä heräsin liian aikaisin. Väsyttää ihan homona. Mä en oikein tiedä, miten mulla... Mä heräsin tunnin kaksi liian aikaisin. Nukuin vaan 7 tuntia. Normaalisti mä nukun sen 10-9 vähintään.
Ja tuntuu, että jos nyt ollenkaan. Puhelagaa. Ei vaan lähde käyntiin päivä. On jo kahvia. Mulla ei ole myöskään painon noussut niin paljon, että mulla olisi niinku mitään uniapnea pelkoja. Ja mä nukuin kyllä mahallani. Mutta ihmepäivä tänään. Ihmepäivä. On muuten liian kuumaa ruokaa vielä pysty syödä. Mikkiä vähän isommalle vai? Pitäisikö olla jo isommalla? Ei kai! No kyllä se vähän voi olla. Pikkusen voisin laittaa. Laita toi tosta. Oho. Olisiko nyt? Mitäs? No! Nyt. Nyt meni vituiksi. Joo. Hetkonen, tossa oli joku. Toiko oli se mun errori eilen? Okei, no niin, okei. Onko tää joku vippilive? Eikö mulla itse vippilive tulossa sunnuntaina, mä pidän vippiliven. Mulla on nää vippiliven asetukset tässä vaan laitettuna valmiiksi, ja varten mä en jaksanut vaihtaa sitä niinku. Mut sunnuntaina mun tulossa semmonen isompi kutsustriimi niin sanotusti. Tänään tämmönen yleisöstriimi. Voidaan jopa katsella jotain. Häiritseekö paljon toi ulkoilma? Tuolta tulee vähän mölyä. Voidaan katsoa jotain hauskoja videoitakin tänään, jos haluatte. Voidaan perseellä jotain. Ai jalkapäivä on Young Jedillä. Mulla on tullut jopa ikävä jalkareeneita sitten. Mä en oikein saada mun bodauslifea vielä niinku rullaamaan tässä. Vähän sellainen niinku epäonnistunut olo itsestäni, koska tää on se mitä mä teen ja mä en saa tätä vieläkään toimia. Mun kotiolosuhteet on semmoset niinku kotiolosuhteet. Joo, mun hakataan kotona, että meidän saa turpaa koko ajan mun muijalta. Ei vaan niinku. Come on dude, pitääkö sun nyt just pestä tuota vitu katua tossa? Taustalta ei kuulu soundia, okei hyvä, sä häiritsee mua vaan ihan vitusti tossa. Kyllä te ton kuulette. Ton vetä vitu lähi saatana. Näytetään nyt saatana sit kokonaan se. Tän takia mä en näytä mun toimistoa sen enempää, koska tää on niin saatanan läävä. Mulla on jotain mikrofoniongelmia, mä en vielä ratkaissu. Mulla on ehkä tossa... Mikserissä. Voikohan se olla tuossa pihossa, kun se yhtäkkiä meni kesken kaiken. Mikähän vitun vippu tää on? Milläs nyt kuulostaa? Kuuluuko mitään eroa nyt? Tossa on toi on oikee. En kyllä vittu tiedä. Salin rakennus, se pitäisi vaan saada maalattua ja se vittu peilit seinässä on muuta. En vittu tiedä. Sitten kun se on se, että maalari pitää saada, sen eilen tuli, mutta sitten se piti tulla maanantaina, sitten tuli eilen, me ei oltu kotona, se ei aloittanutkaan töitä tällä viikolla. Sitten kun se on saatu, mun pitäisi saada peilit kuljetettua. Sitten kun peilit on saatu kuljetettua, joka on vitumoinen riässä, älkää kysykö, me ei ole mennyt vetämään melkein peilin kuljettajan turpaakin. Älkää kysykö, ihan vitumoinen sirkus. Sitten kun ne peilit on saatu, mä vasta pääsen laittaa sitä salia. Ja sitten sähköt sun muut, niin en mä tiedä. Sitten kun nämä on semmoisia asioita, jotka ei ole musta riippuvaisia, niin en vittu tiedä. Vitun ärsyttävää. Mm.
Onko mitään vinkkejä, millä saataisiin treenit kulkea ja painet kroppaa, kun oli vähän kipeily ja tuommoista nyt tuntuu, että ei tule niin hyvä paine treenissä. Käytä yhden päivän ajan vitusti suolaa. Kerät neestettä kroppaan. Se tekee aika paljon ihmeitä. No se ei ole se peilikuljettaja, vaan se oli yksi tyyppi, joka säilyttää mun peilejä tällä hetkellä, niin sillä syntyi riita mun peilikuljettajan kanssa, että mä olin järkännyt. Ja miettikää, kuinka ärsyttävää se on, että mä niinku yritän, mä en tunne täältä ketään, en mä puhu kieltä, milläs vitu translatorin kanssa säätämistä, se on paikkakunnat sun muut. Saada joku homma kuljettava, että hei, käy sä hakee mun peilit tuolta tuonne tänne, sekin on vitumainen riasa. Sitten tämä oli saatu tehtyä, niin sitten se peilien kuljettaja ja se peilien hallussapitäjä alkoi tappelee keskenään. Ja sitten se oli vaan se lömmä vittu olla tohon aikaan mennä viemään niitä peilejä. Sitten onkin, no, mitäs nyt sitten? Sinne on siellä sun toimistolla tiellä. Ja, niin kuin, vitun rasittavaa tuommoinen. Ai, Kiinassa ollaan, no niin. Kuulostaa hauskalle. Lailliset rasvanpolttajat. No mikä on laillisia? Täällä Brasiliassa saa kaiken näköistä suoraan apteekista, että eipä noita rasvanpolttajia nyt oo mitään niin vahvoja, ne voi ehkä kuin 40 kaloria poistaa. Sä käytät. Niin, tiedätkö sä? Eli jos sä 40 kaloria poistaa, niin joo, jos sulla on 100 päivän mittainen kisadietti, niin sinä voit ehkä ihan marginaalisen mini eron huomata ehkä lavakunnossa. Mutta ei se sen enempää. Ne on marginaalisia asioita. Strösseleitä kakun päällä. Ei oo selvinnyt sitä pihalla olevasta sankarista, joka kävi riehumassa, että siitä ei osaa sanoa vielä, kuka siellä on käynyt. Niin kuin ei mulla oo täällä mitään vihollisia, niin ihmettelen vaan, että kuka sellaista halusi mennä tekemään? Kämppä etenee koko aika, mutta erittäin hitaasti. Pikkuhiljaa. Ei tässä ole mikään kiire. Siellä on kaikki ne, mitä me tarvitaan tällä hetkellä. Niin kuin, että ehkä keittiö olisi kiva saada vaan paremmin, että pystyisi niin kuin preppaa ruokia ja tälleen. Että se on vähän sellaista niin kuin ahasta. Ja meillä ei ole pöytätilaa niin sanotusti. Että jos sulla ei mitään pöytätilaa, niin kaikki on sellaista, no mihin mä laitan, tai mihin mä laitan tän nyt. Niin kuin, se on se ärsyttävä osuus siellä. Vilenys sanoi syövänsä vihanneksia kilon päivässä. Mä en syö grammaakaan tällä hetkellä vihanneksia. Dietillä enemmän. Mä syön ehkä kilon verran hedelmiä päivässä. En kyllä hirveästi syönyt viime dietilläkään kyllä vihanneksia. Tehän 400 grammaa. Ehkä kilo, ehkä puoli kiloa päivässä. Ja nyt mä oon toimistolla. Vittu, täällä on taas kuuma. Täällä on tosi niin kuin painostava ilma. Mulla ei kyllä puhe toimi tänään ollenkaan. Mä oon nukkunut ihan huonosti. Ihan vitu laginen. Mä olisin mennyt himaa nukkumaan, lepäämään, mutta kun siellä on raksamiehet, siellä on siivoajat, kaikki eläimet riehuu, niin en mä siellä saa unta, niin
Jos mä haluan nukkua, niin melkein mun kannattaa tässä toimiston lattialla vaan nukkua suoraan. Huhhuh. Mulla on jauhelihaa, rasvatonta jauhelihaa, tomaattikaastikkeessa ja jasminriisiä. Mitä elukoita tulisi pihaan? Me otetaan varmaan ehkä kanoja jossain vaiheessa, mutta ei vielä. Siellä on niin paljon härdelliä nyt, että... Ai vittu, mun on pakko kyllä laittaa tuulet niin paljon, ottakaa. Laillisissa rasvan poltteissa ehkä hyötynä se piristävä vaikutus myös saa -50% ostettua testobustereissa kans. Ottaisin enemmän motivitamiinia. Niin. Ehkä ne testoboosterit kannattaa unohtaa. Suomeen en ole tulossa näillä näkymin. Otas. Takassa tulet. Mä muistan, kun mä tulin Brasiliaan, oli tammikuun, mä olin Rio de Janeirossa ja meillä oli 40 astetta lämmintä. Ja Suomessa oli silloin -30. Ja Broidi laittoi kuvan ja mä laitoin kuvan. Ja oli 70 asteen ero. Niin kuin, mä vaan naurattiin Broidilta, että ei tää voi olla mahdollista, me ollaan sama planeeta. Mitä me rakennetaan? No, omat toimistorakennukset olisi kiva joskus laittaa pystyyn. Se pieni kanala, vierasmökki. Kyllä siinä kaikkea niin sitä maanrakennusta nimenomaan paljon kanssa tulossa. Et kaikki kyllä tulevaisuuden rahat on jo keksitty, että miten me sijoitetaan sinne. Ollaan Vatasen kanssa ystäviä. Olin kuukauden Albaniassa juuri. Okei. Mitäs Albaniassa? Oliko se vaan lomalla vai oliko se joku työreissu? En ole farmilla nyt, mä oon toimistolla. Nähdäänkö samalta veljeni kanssa? Mun veli on naturaali vegaani. Minä ehkä tuosta kaulasta alaspäin me näytetään ehkä vähän erilaiselle. Mut kyllä naamasta jonkin verran. Joskus kun me oltiin lukioikäisiä, niin kyllä me niin kuin jotkut oli sille, että olette ihan samannäköisiä. On siellä härdeliä Joonas, mutta koko ajan menee paremmin. Koko ajan menee paremmin, kun asiat edistyy. Asiat edistyy. Työt tai tekeminen ei lopu koskaan siellä. Siellä on aina on tekemistä. Se, niin kuin, saa touhuta. Jos sulla on tylsää, siellä ei tule tylsää siellä etuun. Sä voit koko ajan tehdä jotain. Se on sellainen niin kuin, kiva juttu niin sanotusti. Vittu, niin mulla tulee kylmä tuosta tuulettimesta. Tämä on ihan niin kuin mahdotonta nyt. Saatana. Koita jo, Timo, päättää. Onko mitään ylläreitä, mitä et olisi osannut odottaa, kun muu ostit paikan? No yllätti kyllä se, että sinne joku tuli riehumaan.
ei kyllä silleen mitään, ainakaan tosi negatiivista. Oikeastaan kaikki on mennyt hyvin. Kyllä tiesi, että siellä tulee kaiken näköistä pitää tehdä, rakentaa näin, mutta ei kyllä sillä mitään negatiivista niin kuin, tai iso ongelma ei ole tullut. Mä varmaan vedän kahvin tämän jälkeen, mä luulen, että sen jälkeen mä niin herään. Koska mun aivot ei vaan toimi, mulla on jotain. Mä niin kuin heräsin niin huonosti jotenkin tänä aamulla, että ei vaan oikein lähtenyt. Okei, mä oon tehnyt jo 6 tuntia töitä. Et, joo, ehkä se silläkin on sitten... Onko mitään uhkaavia tilanteita Brasiliassa tai mitään ryöstöyrityksiä yömässä? Ei. Ainut kerta, milloin mut on yritetty oikeasti ryöstää, niin oli Romaniassa. Joo. Romaniassa mut yritettiin ryöstää ihan kadulla. Mä olin huono seudulla vielä. Mä kävelin, mä olin mennyt tapaan mun tuttavia siinä. Me sovittiin, että nähdään tuolla kohtaa. Ja mä vaan hyppäsin Uberista pois ja lähdin kävelemään illalla. Ja yksi ihminen käveli mua vastaan. Ja se vaan suoraan otti mun rinnastakin tälle, tökkäs mun rinnasta vaan. Ja sanoi, bunny. Niin kuin, rahat. Kaikki rahat tänne. Näytti vaan sille, nyt rahat tänne. Ei sillä ollut mitään asetta tai mitään. Niin kuin. Mä olin silleen, niin katoin vaan silleen, niin kuin, no joo, jos joku pelokkaampi tyyppi, niin tietysti sehän antaa sen ekana siinä rahat. Mutta en mä tiedä, olin mä sitten vähän liian testoissa tai vähän liian ylpeä, niin sitten mä otin vaan askeleen takke pelata leun rintaan ja tein tälleen. Sitten tapellaan, sitten katsotaan. Mutta ei se sitten ilmeisesti niin paljon halunnut rahaa, että se haluaa aika tappele niistä. Et kai se on semmoinen, ajattelin, että se varmaan riittää monissa tuollaisissa maissa vaan, että löytää sen pelokkaan uhrin ja sieltä sitten saa ilman väkivaltaa ne rahat. Miten näkyy rikollisuus sielläpäin? No, rikollisuus näkyy siinä, että ihmiset laittaa tai jättää auton avaimet virtalukkoon ja ovet auki, kun ne menee kauppaan ja näin. Et kertoo varmaan aika paljon siitä, että tämä on aika turvallista. Jättäisitkö sinä autosi avaimia auton virtalukkoon, kun me tässä markettiin? Et se oli sellainen niin kuin yllättävä, eikä yksikään pyörä tuo kadulla ei ole niin kuin lukittuna. Tässä paikassa siis ei ole rikos. Täällä on ihan niin kuin siis tosi turvallista. Omalla asuin apartamentissa, kulin bussilla salille, treenit kulki myös. Okei, lomailukohde, jännä. Kasvua yksi yksikkö, 5 minuutin manavar. Miksi laittaa yhden yksikön kasvuun? Mä jättäisin saman tien, laitan sitä kunnolla. Ehkä naisena niin pysyt vaan pois sanosta steroideista. Koska mitä luultavimmin se sun anavari on dianabolia ja siis sun vaan menee äänet sun muut. Pikku paukut polttaa. No kun mulla ei ole tässä nyt oikein hirveän hyvää länkkiä. Vähemmäs olisi jumittavampaa vielä. Kun siis tämä vähän outo juttu nimenomaan, niin kuin, että mun puhe ei toimi. Niin kuin, että mä yritän sanoa jotain, mä en keksi sanoa. Okei, eilen mä puhuin portugalia koko päivän. Niin, silloin tekemistä. Ja oikeastaan nykyään mun englannin kieli tuntuu olevan jopa parempi kuin suomen kieli. Mulla suomi lagaa koko ajan. Mut englanti tuntuu, että se ei niinku lagaa. Et kun mä puhun 3 kieltä joka päivä, niin
Jotenkin mä en tiedä, miten se Suomi, mikä niin kuin pitäisi olla kaikista paras luonnollisesti, niin miten se alkaa lagaamaan. Englanti mulle lagaa, englanti sujuu aina. Portugali kyllä lagaa myös, että Portugalissa mulla on tosi paljon hyviä ja huonoja päivät. Joskus se Portugali ei toimi ollenkaan, varsinkin jos on paukuissa, vähän senkin semmoinen, niin kuin ei jaksaisi nytten. Niin mä jopa vältän sitä, että mä alan puhua Portugalia. Mä vaan näytän vaan, joo. Niin kuin, että en mä jaksaisi yrittää keskittyä, koska kun mä puhun Portugalia, niin siinä... No esimerkki, hyvä esimerkki, tää on hyvä. Mun treenikaveri kysyi kesken mun sarjan, monesko toisto. Ja mä olin 8:ssa vai 7:ssa. Monesko toisto. Sitten mä prosessoin sitä, mitä se sen sanoi, koska se ei sanonut sitä niin selkeästi. Niin mun meni joku 2-3 sekuntia prosessoida ja käännyttää se portugalin kielinen lause englanniksi tai suomeksi. Mä ymmärrän, mitä se tarkoittaa. Ja sen aikana mä olin tehnyt jo toistoja. Ja samaan aikaan mä yritän laskea niitä uusia toistoja. Ja sinun pitää kertoa, mikä toisto on seuraavaksi. Niin mulla kesti joku 4 sekuntia vastaa silleen, että 10. Niin, että se siinä on pieni semmoinen niin lagipiikki, tiedättekö, kun mä puhun portugaliin. Mitä Allanille kuuluu? Mä just tein podcastin, käykää katsoa uusi podcasti siinä Allanin kanssa. En oo kattonut Vax-dokumenttia. Ehkä hyvä, etten katsokaa. Ootko kokenut ego-kuoleman? Joo, mä en kutsu sitä ego-kuolemaksi. Egoa sä et voi tappaa, sä voit sitä vähentää. Mutta egoasi sinä et voi tappaa. Kuolema tarkoittaa, että jokin kuolee, se on poissu siinä. Ego kasvaa ja kehittyy. Ihmiset myös ajattelee, että ego on huono asia. Ego voi olla erittäin hyvä. Ego pitää meidät myöskin hengissä. Ego suojelee meitä myöskin. Jos ei meillä olisi egoa, niin... No esimerkiksi jos minulla olisi egoa, niin mä olisin antanut kaikki mun rahat sille ihmiselle. Vaan ota vaan mun rahat, ei tässä mitään. Ei se suojeli mua, se suojeli mun omaisuutta, se suojeli mun omaa. Jos sulla on egoa, niin et sä vaan kuolet. Et sä ei tässä mitään, kaikki on... Sitten vaan kuolet pois. Elikkä egolla suojelet, sä voit egolla myöskin luoda paljon hyvää, käyttää sitä egoa energiana, suojella sun perhettä, saada aikaisiksi asioita. Elikkä ego ei ole aina huono. Jos sä olet ylimielinen, niin se on huono. Ego on huono siinä mielessä, jos se blokkaa sun uuden asian oppimista. Kyllä mä nyt vittu tiedän, mitä tää on. Ei mä nyt vittu tarvii apua. Niin kun, no, siinä vaiheessa se ego blokkaa sun kehittymistä ihmisenä. Mutta egoa sä voit myös hyötykäyttää monen hyvän asian. Hyvää makuista ruokaa. Möykyn kanssa on tulossa podcasteja, mutta ei ole nyt kalenterissa. Mulla on tiistaina syntymäpäivät, kelasin vaan polttaa pilveä mun papukaijan kanssa ja pötköttä riippukensa. Millaista elämä on ollut ranchilla? Mä saavutin sen unelman, ton ranchin. Mun ystävät, jotka täällä on Brasiliassa tietää, mutta ne on sanonut, vitsi toi siisti nähdä, Timo, että sä oikein saavutit sen unelman. Että sä puhuit tuosta 2 vuotta sitten, saavutit sen. Nyt se unelma on saavutettu. Nyt olisi kiva myös elää sitä unelmaa, mutta ei mulla oikein mahdollisuutta, kun siellä pitää rakentaa paljon asioita. Mä tarvitaan sen rakentamiseen luonnollisesti rahaa. Ja rahaa mä teen tekemällä töitä. Eli olisi kiva niin kun, ottaa vaikka sabattivuosi, tiedätkö, että olisi semmoinen tilanne. No, nyt mä vaan oon. Että mä en ota uusia asiakkaita. On vaikka sosiaalisesta mediastakin vuoden kokonaan pois. Katoa vaan vuodeksi. Ja tämä saattaa siis tapahtua, jos te ette vaan yhtäkkiä kuule. Jos musta ei vaan tuu mitään enää matskuun, niin mä pidän lomaa. Mä vaan katon sitten jossain vaiheessa hetkeksi aikaa.
toki mä oon valmennettavien kanssa tekemisissä näin. Mutta tota, semmoinen saattaa ehkä ollakin, että sitten vaan ottais aikaa itselleen. On sitten vaikka kuukausi tai vuosi, mutta niin kun unelma on saavutettu, niin olisi siellä myöskin kiva nyt elää. You know? Mutta toki me halutaan paljon asioita sinne. Ja jos mietitään vaikka, että 3 vuoden päästä kaikki farmit, kaikki on maksettu ja näin, niin se on rakennettu. Että se voi olla, että ehkä mä tässä 3 vuotta vielä rakentelen touhuilen ja sit mä oon 33-vuotias ja sit vaikka hyppäs eläkkeelle ajatuksena, että asumisesta ei tarvitse maksaa, vedet tulee omasta kaivosta, sähköt aurinkopaneeleista, puolet mun proteiineista tulee mun omista kananmunista, mitkä tulee mun omalta maalta, toinen puolisko proteiinista tulee naapurin tilalta lehmistä, koska se kasvattaa karjaa, niin siitä saa aika halvalla niin kuin grass-fed lihaa, tiedätkö, pakkaseen. Ja mulla on kuitenkin koko ajan X määrä passiivista tuloa, niin sekin ei yhtä huono tai hassu idea, että mitä, tarvinko mä nyt Ferrarin välttämättä. Ehkä mä vaan elelen tätä ranch-elämää, sekin on ihan hauska, tiedätkö sitä. Selipaatti. Sapatti. Eikö mikä on se vuosi? Mulla saattaa sanat olla väärät. Mitä mä sanoin? Selipaatti on se, että sä et harrasta seksiä. Eikö sapatti? Eikö sapatti on joku saatana juutalaista juttu, eikö niin? Mikä se on nytte? Sanokaa nyt se. Sanokaa nyt se. Mikä se sana? Se alkoi S-llä, sen mä tiedän. Raksamiehelle maksetaan 35 euroa päivässä. Koittaako koskaan mitään outoa elukkaa puskee sisällä tuolla? No, on tuolla myrkkykäärmeitä, myrkkyhämähäkkejä, tappavia sellaisia, mutta meidän kämpään sisällä lentää semmoisia idioottimaisia koppakuoriaisia, jotka lyödä reittiään ulos ja se meidän kissat tappaa ne. Ei saikku, ei sairasloma, vaan sellainen kuin sille on sana, kun saatat semmoisen vuoden työttömyyden niin kuin tavallaan. Ja joskus niistä jossain firmoissa saa vielä 30% palkkaakin. Itse kun mä en muista, mikä se nimi oli. Meinasin joutua buffoseremonissa psykoosi, oli karseeta. Höpö, ei sellaista olemassakaan kuin psykoosi. Sä et vaan halunnut päästä irti, koska sun egos blokkas sut. Se nimenomaan se, mitä sä buffossa ja kaikissa näissä saat sen läpimenoon, sä vaan suovit itses kanssa, että nyt mä kuolen. Nyt mä kuolen, ja sit se menee. Olisiko jotain vielä, mikä olisi kiva saavuttaa lisää? No bodaus tai kehorakennus olisi kiva toki, mutta no ehkä sitä vapaa-aikaa. Kyllä mä niin kuin kehorakennuksessa olisi vielä sellaisia asioita, joita mä halusin saavuttaa. Ehkä laittaa joku oman salipaikan tänne pystyyn, tiedätkö näin. Et siinä mielessä mä tykkään siitä asiasta, mutta en mä tiedä. Sitten mä halusin vaan saavuttaa vapautta ja aikaa ja omaa rauhaa. Mä halusin elää mun puutarhassa. Sapattivapaa. Eli mä olin oikeasti sapattivapaa. Se on sapattivapaa. Okei. Suomen Brands Warren. Niin, en tiedä. Koirat kasvaa kovaa vauhtia kanssa, että se on ihan hauskaa. Ja ne kehittyy tosi paljon. Kissat tulee joka aamu lenkille, kun me mennään lenkille, niin se on hauskaa. Me mennään aamu lenkille, aamu kävelylle, niin meillä on 3 kissaa ja 2 koiraa. Kun me mennään, 2 ihmistä, kun on jengi. Oi, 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 oi.
kahviin voisin käydä. Mulla on tollanen valmis Nestle, vai mikä tuo tommonen kapselikeitin, käydä sillä kohta kahvit. Testo House Gym, sellainen vitu iso halli, missä häkkiterit. No jotain tuommoista hallityylistä, mutta siinä olisi pointtina se, että se ei olisi vain sali, vaan siinä olisi vähän, vähän täyshoitola, sinne voisi tulla niin kuin urheilija. Ja siellä olisi ollut ehkä jotain Airbnb-toimintaakin, että joku voi tulla vaikka lomalle sinne treenileirille, ja siellä on niin kuin valmentajat, siellä on hierojat, siellä on food prep-palvelut, että sä voit tulla sinne vaikka asumaan toiselta paikkakunnalta, tai vaikka Suomesta. Niin kuin sä voit tulla sinne, treenaa siellä viikon, se voidaan laskuttaa niin kuin X määrä summaa siitä, että saat sen huoneen itsellesi lainaa. Ja esimerkiksi koko palvelut siellä, niin kuin, se on semmoinen niin kuin ajatus ja visio, mitä mulla on ollut. Ei mikään järkyttävän iso tarvitse olla, että sinne mahtuu satoja ihmisiä, vaan semmoinen, niin kuin, että se on semmoinen niille, ketkä sinne haluaa tulla. Ja sitten sieltä voit tehdä vaatebrändi kuljetusta ympäri maailman ja food preppia ympäri lähipaikkakuntia. Oletko mielessäsi kehittynyt psykedeelin myötä? Joo, mutta sitä ei ehkä normaalit ihmiset tai mun seuraajat huomaa, koska te näette testotimon, ettekä Timon Aapilaan. Että psykedeelit ei vaikuta testotimoon, vaan se vaikuttaa Timon Aapilaan. Ehkä jotkut ymmärtää, mitä mä tarkoitan. Nyt mä käyn laittaa sen kahvin. Ihan, siis toi kapselikeitin, mä oon tässä näin. Illan suunnitelma. No mä ehkä halusin käydä tänään vielä treenaamassa. Mut katsotaan vähän millainen fiilis. Mä en tiedä pääseekö mä huomenna treenaamaan. Sunnuntaina salit on kiinni. Selkä pitäisi paukuttaa. Mä nyt en jotenkin jaksa stressaa tuosta treenaamisesta, kun heitä mulla arkinen rutiini on vieläkään lähtenyt silleen rullaamaan ruokien ja tämmösten kanssa. Mut sit treenaamisessa tulee aina hyvä fiilis. Illalla poltan isot paukut. Se on varma. Miten hyvin kisassa tulee koiran kanssa toimeen? Tappeleeko ja leikkikö yhdessä vai välttelevätkö toisiaan? No mehän hankittiin ne kissat. Tää oli hyvä idea. Me hankittiin kissat ja koirat samaan aikaan kuin ne pentuja. Ja ne rakastaa toisiaan, ne ihan kunnon veljesrakkaus. Ne koirat suojelee kissoja, ne siis, jos kissalla on jotain, vähän se mauku, niin menen heti katsoa, onko tässä jotain, pitääkö sulla purra, niin ne koirat suojelee kissoja. Ne haluaa leikkiä kissojen kanssa, ja ne ymmärtää kyllä leikkiä varovasti, ettei ne niinku leiki samalla tapaa, kun ne leikkii keskenään ne koirat. Mutta välillä ne koirat, ne on isoja, painavia ja hölmöjä. Ja ne satuttaa myös minua. Välillä noita meidän vieraatakin ne tulee ja ne vaan ei niinku tajua, että ne on isoja. Niin ne on kömpelöitä, ne on vitun vahvoja kömpelöitä koiria. Niin niiden kanssa pitää olla vähän varovainen. Välillä me sanotaan, hei, Lucy, hei! Ja sitten ne tajuu heti, okei, sori. Että kissa voi jäädä jalkoihin välillä. Ne kissat osaa varoa koiria, mutta joskus niin kuin huomaamatta se koira voi tulla vähän päälle ja jyrää sitä.
Jaska, okei. No siis, mitähän mä osasin jakaa tosta noista? Psilosybiini ja sieniä mä oon syönyt. En mä tiedä, 150 kertaa ehkä. Tai silleen, kun ne on niin kuin, ei ehkä 150, mutta 100 kertaa nyt ainakin, että niitä kokemuksia on niin kuin paljon. Ajahuaskaa joku 15 kertaa, buffo joku 12 kertaa, normi DMT joku 7, 8, 9 kertaa, LSD K20-30 kertaa. Mitäs muita? Tietysti sanangat. Ja. En mä oikein tiedä. Ajahuaska vahvisti mun mieltä joskus tosi vahvasti, että niin kun mä saan semmoisen mielen lujuuden, niin kun, että tuntui jopa helpolle tämän elämän sen jälkeen, kun tiedä vaan, mustavalkoinen, sä teet tai sä et tee. Haluatko sä olla läski, haluatko sä olla laiha, haluatko sä olla ahkera, haluatko sä olla laiska. Sulla ei ole ongelmia, sulla on töitä tehtävänä. Teet töitä, ole mies, ahkera, suojele lähimpiäsi. Niin kun, että se, mitä mä pystyn, niin kun, mä pystyn viedä mun kehon äärimmäisyyksiin sen mun mielen avulla. Sellainen tapahtui niin kun yhdessä selkeässä ajahuaskassa. Ja se oli itse asiassa kesken mun yhden kisadietin. Ja se kisadietti mut on niin helpoksi sen jälkeen. Nälkää pystyy kontrolloida ihan eri tavalla. Se jopa niin kun ylistää omalla tavalla. Et vittu, mulla on nälkä. Antaa olla. Mä kestän kyllä. Kaikki semmosia asioita, niin kun, ne on ollut ehkä niin kun, isompia hyötytekijöitä silleen oman elämän eteenpäin viemisessä, jos mietitään niin kun se, mitä te näette. Kapitalismit sun muut. Mut sit jos me puhutaan henkisestä hyvinvoinnista ja Timo Naapilasta näin, niin ehkä se rakkaus ja se, ja ehkä semmonen, että mä niinku tajusin vaan olla omassa kuplassani omaa juttua, ja mä oon aina ollut semmonen, että mua kiinnostaa vittuakaan, mitä mut sanoo, ja miksi mua kiinnostaisi, mitä joku Matti 73 ihminen kertoo mulle, tai ajattelee musta, millä tapaa se vaikuttaa mun elämään. Niinku, se on jotenkin älytöntä, jos nyt vaikka puhutaan niinku tämmöistä asioista, niin se on jotenkin älytöntä, kun ihmiset on niin hukassa nykypäivänä, etenkin täällä sosiaalisessa mediassa. Ne ei ymmärrä, miten sosiaalinen media toimii. Ne kuluttaa omaa elämää sosiaalisessa mediassa roikkumisen, pahimmillaan vielä kommenttikentissä roikkumisen, ja luulee saavansa jonkinnäköistä efektiä aikaan, mutta ne vaan tuhlaa omaa elämää ja energiaa siihen kaikkeen. Ja ne on, tosi moni ihminen on hirveän huolissaan siitä, mitä joku toinen ihminen ajattelee. Ajatellaan nyt näin, odotan se vaikka pois musta ja ajatellaan nyt se, että ajattele sä tätä. Ja nyt leikitään tämmöistä leikkiä, tämä on nyt leikki juttu, mitä mä sanon. Niin kuin, että mieti, jos mä ajattelen, että sinä siellä, sinä joka nyt kuuntelet, sinä jota minä osoitan sormella nyt. Jos mä ajattelen, että sä oot ihan vitun tyhmä, sä oot ihan vitun pelle, sä oot ruma, lihava, paskatyyppi. Ja mulla ei ole mitään positiivista ajatusta susta. Vaikuttaako tämä sun elämään jollain tapaa? Vaikuttaako tämä sun pankkitilin saldoon? Vaikuttaako tämä siihen, saatko sä ruokaa syödä tänään? Vaikuttaako se sun säätilanteeseen? Vaikuttaako se siihen, saatko sä tyttöystävältä pillua? Se, mitä minä ajattelen sinusta. Sillä ei mitään merkitystä. Sillä ei mitään merkitystä. Ihmiset on todella huolissaan siitä, mitä muut ihmiset heistä ajattelevat. Tosi moni ihminen elää omaa elämäänsä sen vuoksi. Toivottavasti kaikki vaan ajattelee, niin kuin ei. Miten se vaikuttaa? Se ei vaikuta sun elämään juuri millään tapaa. Ne ihmiset tuhlaa näin tyhjyyteen oman elämän ja energian ja ajatukset ja sen, mihin ne kuluttaa sitä elämäänsä. Ja sinne luulee tekevänsä jotain muuttavia tekijöitä sillä, että ne kirjoittaa jonkun julkaisun sosiaalisen mediaan tai mitä ikinä.
se on niin tyhjää. Ihmiset on niin hukassa. Kun ne vois ottaa sen puhelimen pois ja katsoa ympärillä. Ja olla siinä hetkessä niinku. Ja se on surullista, kun mä näen tätä toimintaa joka päivä. Toki mulle se ei ole silleen surullista, koska mulle maksetaan palkka siitä, se on mun työ. Mä en olisi sosiaalisessa mediassa, mulla ei ole sosiaalisen median tiliä. Mä en tekisi mitään tuommoisia asioita, jos ei se mulle maksaisi rahaa. Miksi mä tekisin tuommoista? Miksi mä olisin tässä elämässä? Miksi mä keskityn mun omaan elämään ja tähän mun oman yhteisön, oman laumaan? Et ihmiset on tosi hukassa siitä. Eikä niitä rehellisesti sanottuna voi edes auttaa asian suhteen, koska ne ei ikinä tule ymmärtämään sen, koska ne on liian syvällä, liian hukassa. Esimerkiksi mulla on joku video jossain Snapissa, jossa mä sanon jotain, että niin kun, et mä sanon käytännössä, että mä en niin kuin... Jos mä vaikka sanon, että läskit on persestä tai jotain, niin joku ihminen saattaa laittaa 20 kommenttia siihen videoon ja kuluttaa niin kuin joku 45 minuuttia elämästään siihen, niin kuin, että ne yrittää saada oman mielensä läpi siitä. Miksi? Miksi? Mä en edes hyväksy niitä kommentteja, ne edes mene läpi, ne vaan kuluttaa 45 minuuttia jonkun jankkamiseen ja ne nihkeen, niin kuin, että siihen vaan, että ne saisi kumottua jonkun asia, mitä joku Testotimo, sosiaalisen median hahmo nimeltä Testotimo sanoi. Niin kuin häytöntä. You know? Nyt mä haan sen kahvin. Oh yeah, buddy! Ei ole huonoja trippejä. Ne tripit kuuluu olla opettavaisia, pelottavia. Ajahuaska nimenomaan, se on pelottaja joka kerta. That's the point. Sen takia sä meet sinne. Huono trippi on se, että sä oot... Huono trippi psykedeellisessä on se, että sä oot niin tyhmä, että sä vedet jotain sieniä jossain vitun teknobileissä, niin kuin väärässä ympäristössä, mutta se on seremonia, sun kuuluu käydä se idea nimenomaan, niin ne on luotu sen takia, että sä käyt terapiaistunnon läpi ja koet niitä traumoja läpi ja käy ne läpi itsessäsi. Psykedeelit ei ole tehty tänne pitämään hauskaa, vaan ne on tehty tänne luonnon lääkkeeksi, käymään terapiaa ja traumoja läpi. DRT-hän mä mieluummin käyttäisin yhden esterin testoa. Onko Roina vaikuttanut sun persoonallisuuteen? Joo, se vaikuttaa aina persoonallisuuteen, kyllä. Ihan sama, mitä kukakin sanoo. Tietysti se vaikuttaa, hormonit vaikuttaa. Sitähän me ollaan käytössä. Meidän mieliala on kyseessä sitten masennus, tai kortisolihormonit, tai dopamiinihormonit, tai mitkä endorfiinit. Me ollaan hormoneita, se vaikuttaa meidän naisilla tulee menkan, muuttuu ihan menkkahirviö, yksi muuta. Miehille laskee kiveksi tai murrosikäinen, me ollaan vittu runkkaamassa joka toinen minuutti siinä. Niin kuin se, me ollaan, hormonit todellakin muokkaa, ei ole olemassa ihmisessä, johon hormonit ei vaikuttaisi. Vaikuttaako nyt dramaattisesti sun käytöstapoihin? No ei välttämättä, ne tekee yleensä niitä asioita, kuka sä olet. Jos sä olet maskuliininen mies, susta tulee maskulisempi. Hormonit ei tee sun vitsejä paremmaksi, eli jos sä oot hauska, niin se ei tee susta hauskempaa, mutta jos sä oot kusipää tai aggressiivinen, niin susta tulee ihan täys kyrpä tai raivo hullu helposti. Mä oon ihan varma, että toi kahvi oli ihan kuuma vielä. En aio edes kokeilla. Mulla kävi yksi päivä vitun rasittava.
Mä tein kotitekosta proteiinipizzaa, oli ihan hyvillä makroilla, siis sitä ei ollut mitään läskipizzaa. Ja mä poltin mun kitalain silleen, että se niinku vuoti verta joku vuorokauden ajan. Ihan perseistä oli. Ei oikein halunnut syödä mitään sellaista niinku vähänkään rouheita tai rapeita, kun tuntui, että heti alkoi vuotaa. Ikävinkö tämän suomalaisen herkkuja ruokaa? Kyllä. Ruisleipä, luonnollisesti. Salmiakki. Mut jos mä yhden asian nyt voisin, niin siis joku pingviini lakritsi jäätälö, dude. Mä söisin sen litran. Paska lentäisi kyllä varppusparvana sen jälkeen, kyllä ihan varmasti, mutta ois se kyllä vörtti. Kunnon paukut. Vittu, jos mä olisin Suomessa, niin varmaan niin älyn väsäisin, tiedätkö? Vetäisin semmoisen älypaukun, gramman paukun, siitä alkoi naamari. Ja sekä heittäisin muutama kuperkeikka ja ukemia, menisin suoholle vähän tästä litran pingviinilakritsijäätelöä. Maksalaatikkoa mä oon syönyt itse. Mellu on tehnyt maksalaatikkoa mulle. Kyllä se aika varmaan, aika lailla niin kuin, kun mä näin miettinyt, niin kyllä se aika lailla on kaikkein makeeseen ja herkkuun niin kuin se persoiluton ruoan suhteen menee, jos miettii nyt suomalaisia juttuja, mitä tekee mieli. Lakritsi, kanelipulla maidon kanssa. Onhan Suomessa kanssa hirveän hyviä karkkeja, mutta mä oon niistä päässyt aika hyvin eroon niin kuin ruokailusuhteen, että aika paljon vaan niin kuin nykyään syön hedelmiä. Hedelmät on se juttu. Varmaan olisi jotain semmoista, että jos mä menisin kauppaan nyt Suomessa, niin saattaisi löytyä siellä, hei tomma haluun. Berlin. Ei ehkä Berlin, mutta en mä ole niin, mä en ole niin läski. Ei niin överit. Mä en ole niin sellainen superäklomakeen ystävä. Siis jotain asioita, mitä mä mietin, jotain apetit. Mä söin joskus offilla cheat mealilla. Mulla oli useasti sellaisia apetit bataatti perunamuusi komboa. Ja mä söin sitä useasti joidenkin nakkien kanssa. Et se oli mun cheat meal useasti ja chili ketsuppi. Joku tämmönenkin asia. Muuten ei kyllä ihan etu mieleen nyt. Onko Dorianin kanssa tekemisissä? No nyt en ole ihan lähiä, kun kesällä mä olin. Tai kesä-heinäkuussa paljon. Itse asiassa tänään laittu viestiä yksi toi overallin omistaja mulle, että Dorian on tulossa taas maaliskuussa tänne, mutta toi Jay Cutler olisi tulossa tänne. Pääsen tapaamaan Jay Cutleria seuraavaksi. Tai puolen vuoden päästä, mutta sellainen ilmoitus tuli. Se ei ole vielä ihan sata varmaa, mutta joo. Miten savu vaikuttaa? En mä oikein tiedä. Pitäisi varmaan olla pitkäkään pois polttamasta, niin sitten giflarit ehkä joo, koska ne ei ole semmosia överimakeita niin kuin Berlinimunkki. Niin mä tykkään semmosesta kuivemmasta pullasta, mikä voi juoda kahvin kanssa, tiettäksä.
Hyi vittu, oiskaan täällä makeutustippoja vaan. Come on, makeutustippoja. Ootta, kun mä tsekkaan sus makeutustippoja. Ei ole. Vittu. Miks mun pitää saada olla paskemmaksi kahvia? Joo, kastikkeita. Mulla on tässä niinku tomaatti. Siis ei se tän enempää tarvii, kato. Tässä oli 2 annosta aika lailla ruokaa. Tai ehkä kuivapainolta joku 200 grammaa riisiä. Ja tota, lihaa joku 250 grammaa. Vähän vähemmän oli lihaa. Mellua ei siis mitään, mä vaan arvioin niitä silmämääräisesti paljon tässä oli. Mut ihan joku dolmio. Ketchupi. Nää toimii aika hyvin. Eikä pilaa sitä diettiä sitten. Hei, meillä on muuten tota... Jos mä saan tässä välissä... Ihan pikkusen mainostaa. Tai kenellekään mitään kuitenkaan on. Maksaa, että mä mainostan, mutta tämän verran mä haluan sanoa, että meillä on D-hit-ohjelma sekä kovaudimassa 3. paketti tarjouksessa nyt. Mä laitan linkin tuon chattiin. Niklas kertoi viimeisessä, että joo, mä kuulin tuon, mä juttelin itse asiassa Niklaksen kanssa tuossa. Ja se vähän laittoi mulle kapulot rattaisiin, että meneekö mä tuohon. Mutta toi sama oli käynyt Niklaksella 2 ihmisen kanssa. Et en sitten tiedä, no yhtenä vaikuttava tekijä on se Niklas. Et en sitten tiedä, onko se sitten... Onko Niklas ollut liian innokas siinä tai jotain, että jos on kukaan kysely, no miksi me tehdään, miksi. No, noi on valmentajia, noi ei ole opettajia. Niiden tehtävä ei ole opettaa, sun tehtävä on vain noudattaa ja olla hiljaa. Et miksi me syödään proteiinia, niin miksi me syödään hiilaria, niin miksi me... Älä kysy. Että se voi olla, että on tuossa tyypillä, ne ei jaksa tuommoista niin kuin... Ne sanoo, tuossa on ohjelma toteuta, raportoin, mä katson muokkaan sitten. Et jotkut on valmentajia, jotkut on opettajia. Ja tota... Se voi olla tämmönen juttu, ehkä, en tiedä. Se voi olla, että milloksella on kiinnostusta siihen ihmiseen, en tiedä. Mä en ole Miloksen kanssa vielä aloittanut. En pysty se tällä hetkellä aloittaa, koska ei vaan niin kuin arki... Niin kuin mä sanoin, ei mulla ole se vittu ruokapöytää kotona, niin... Pitää saada toi farmi vaan silleen niin kuin vähän stressittömämmäksi. Poppa meidän sokerit on BBQ, törkeä hyvä. Itse joskus käytin tosi paljon BBQ-sosia. Ihan sillä eteenä oikein hirveemmin pysty. Mun mielestä valmennus ei ole sitä, ei valmennus se, ei, mun, mä en ole samaa mieltä. Valmentaja, opettaja. Ei tuossa vaiheessa aleta kertomaan nyt opettaa kaikkia asioita, vaan se on valmentaja muodon muutto, varsinkin ton tason valmentaja. Et sitä varten mullakin on kehonrakennuskoulu, jossa mä olen opettaja, jos haluat, että mä opetan sua, niin mä opetan sua. Jos haluat, että mä valmennan sua, niin mä valmennan sua. Siinä on mulla 2 ero asiaa. Ja aika moni pro-tason huippuvalmentajat sanoo tuota samaa, että ei se ole niin, että valmentaja. Ja varsinkin tässä kehonrakennuksessa nimenomaan. Toki sä voit vähän sanoa siitä, että miksi me tehdään tämän takia, mitä tälleen, mutta sitten jos sä kyselet koko ajan ja näin kaikesta proteiinista lähtien, niin mä en ole sitä mieltä. Valmennus on valmennusta ja opetus on opettamista. Mä erottaisin ne täysin toisistaan.
Ja mä erotan. Ainut milloin mä yhdistän ne samaan, että jos mulla on HC-valmennettava, niin HC-valmennettaville mä annan keurakennuskouluun ja keurakennuskoulussa mä opetan. Mä oon kuvannut ne klipit jo kerran kaikille läpi, että miksi me tehdään ja mitä me tehdään. Ja niitä klippejä, niin sitä materiaalia mä käytän sitten niin kuin ihmisten opettamiseen. Että se on yksi syy, minkä takia mä teinkin keurakennuskoulun, kun mä en jaksanut vastaa joka päivä samoihin vitun kysymyksiin. Ja mä ajattelin, että mieluummin mä kuvaan nää kerralla ja luon sitten semmoisen platformin, missä mä opetan sitten nämä asiat. Niin tota, tällä mä itse toimin. Kuunteleeko yhtään reggae? Kyllä kuuntelen itse asiassa. Jos on jotain hyvin reggae, miksi, tai jotain soittolistoa laita, mut tulee. Kaakeri, kuukeri, aapeli, ykeri, veikeri. What up? My boy! Mitä äijä? Ei ole vähän aikaa juteltu. Että on kyllä hyvä maku niitä ruoka. Jotain ekstra melu tähän laitto. Ei ole alkanut miloksen kaveri. En mä vittu ole saanut tätä mun omaa bodausta kulkemaan niinku. Siis mä puhun ruokavaliosta. Niinku. Päivät venyy, tulee ylimääräisiä hommia, pitää lähteä hoitaa tuota. Tämä ei vielä rauhoittunut. Mä en ole rauhoittunut. On tilanne rauhoittunut, mutta mä en ole rauhoittunut. Mun pitää niin kuin, no niin, nyt hengetä syvää. Ja sitä aloitetaan. You know. Mulla on vaan semmoinen ärsyntävä tila päällä. Mun pitää, ehkä se on, kun mulla on tiistaina syntymäpäivät, niin ajattelin silloin olla tekemättä töitä ja poltan vaan pilveä mun papukajan kanssa, tietääks. Mä menen riippukeinoa bulleron kanssa, vaan vittu hiisataan siellä. Yksi hitti mulle ja yksi bullerolle, yksi hitti mulle ja yksi bullerolle. Ja silloin siinä päivänä, mä luulen, että se ehkä niinku, mun pitää saada vapaa-aika otettu niinku. Mä en ikinä menis bullintaan, mä haluaisin valmennukseen. En menisi, vaikka mulle maksettaisiin 2000 euroa vuodessa vaikka. Kannattaako suoraan treenin jälkeen ottaa vaikka banaani ja maapähkinöitä kuin proteiineja? Pähkinöitä älä ota treenin jälkeen. Treenin jälkeen sä et halua ottaa rasvaa, etkä kuituu. Nopeasti imeytyvä hiilari. Ja no, helposti meitä protskuu. Ei ole kiinnostusta. Ei mun niinku noin. Mä en usko mentulaa. Ei se silloin. You know. Siellä on paljon muutakin menossa. Mä en usko, että se. En lähti siihen remmiin, mitä mä oon kuullut. Mulla on monta mentulla vanhaa valmennettavaa. Niin ne vaan sanoo, että mitä ne on tehnyt hommat siellä. Niin se ei ole se. Ja no, mähän ne nyt vetelee piri jossain nurkassa, niin ei oo ehkä se. Miksi mä, en mä niinku, mä haluun, jos mä hyppään valmennuksen, mä haluan, että se on sit niinku, sit oikeesti pro-tason valmennusta, ja mä, niinku se on tosi tarkkaa. Siis bullilla varmasti on paljon suuri määrä tietotaitoa. Mä sitä sanon vaan, että sen elämässä on paljon muuta. Jos vaikka kuuntelet sen kirjan, niin sen kirjan jälkeen mä en ikinä menisi sen valmennukseen, kun mä en jäljellä, että muutenkin on tuon jalka haudassa melkein tyyli, niin onko se nyt hirveän hyvä aloittaa valmennusta ihmisen kanssa, joka saattaa kuolla pari vuoden sisään. Oma lemppari reggae-biisi tällä hetkellä on Raappana kauas pois. Haski, eikö sulla olisi mitään listaa laittaa? Mä arvostaisin.
ei ole Hauberin ympärysmitta kasvanut, ei, mikään ei ole mennyt eteenpäin tässä nyt niin kuin kisojen jälkeen. Reissa on vuodeksi, niin kuin mä en ole vaan saanut tätä rullaamaan. Mä oon epäonnistunut tässä nyt. Raappana. Kauas pois. Oon mä varmasti kuullut, mä haluan vaan kuulla tämän, mikä sitä oli. Lähdetään kauas pois, sinne missä on lämmin, ja niin paljon elävämmin. Joo, tää on hyvä. Suomi reggae, that's fucking weird, but toi toimii, hei. Kumpikaan on ollut muuten isompi, bulli vai savolainen? Painolta ehkä bulli saattanut olla isompi, mutta... Chive. En mä tiedä löydäks mä tuolla nimimerkillä mitään. Profiilit. Ei tää tommosella nimimerkillä ei löydy. Tää liian monta Chiveä. Pitää olla ainutlaatuisempi nimi. Laita linkki, niin mä löydän sen. Miten syödä Intissä tällä hetkellä? Tonnikalaa purkeissa, löytyy myös kanaa purkeissa, pähkinöitä, protskupatukkaa tai herä isolaattia. Sä voit tehdä esimerkiksi aamulla herätessä mä join protskujuoman ja illalla treenin jälkeen join protskujuoman. Kaksi protskujuomaa, sieltä tuli proteiinia, no se kaksi purkkiä tonnikalaa, ehkä kolme joskus päivässä tai joku proteiinipatukan, niin mä sain nopeasti 40-40-20, eli 140-150 grammaa proteiinia jo omatoimisesti hankittuna, plus ehkä 150 grammaa laadukasta proteiinia hyvällä säkällä armeijan ruoasta, niin sitten tuli se parista vaan. Et silleen mä tein, siinä mä yleensä treenin jälkeen mä kävin sitten siinä burgerilla, otin semmoisen ison jättiburgerin, niin sieltä tuli sitten taas kaloreita, että sillä mä yritin ylläpitää. Sitten kun mä pääsin armeijasta pois viikonloppulomille, niin perjantaina treenaamaan, lauantaina aamulla treenaamaan, lauantaina illalla treenaamaan, sunta aamulla treenaamaan, sunnuntai illalla treenin. Mä sain 5 treeniä tehtyä ja lauantai ja sunnuntai välin, niiden kahden treenin välillä mä olin töissä. En mä mennyt armeijassa dokaamaan tai mitään. Mä olin töissä, jotta mä saan rahaa siihen ruokaa ja mä reenasin niin paljon kuin mä vaan pystyn. Mä en halua nyt mä en niin kuin halua kenelläkään lähteä vittuilemaan tälle, mutta sekin on vähän silleen, no, kukin voi sanoa mustakin mitään, mutta jos se ronni on... Mä aina sanon näin, että jos et saa ittees kuntoon, niin miten sä voit saada joku toisen ihmisen kuntoon? Missä se lihasmassa sitten se ronni on? Niin kuin, että jos siellä on hirveät tietoaidot sun muut, niin where's the muscle? Löytyy hirveästi valmentajia, jotka ei ikinä tehnytkään pihviä. Niin kuin... Rasva ja kuitu hidastaa ruoan imeytymistä, niin sä et halua ottaa niitä treenin jälkeen. Tai ainakaan siinä palkkarin yhteydessä. Jos sä nyt otat muutama gramma jotain kuituja jostain marjoista, niin se ei sun palkkari nyt vielä pilaa. Mutta jos nyt halutaan ajatella sillä, että se puskelma on nopeat ravintoa sinne, niin... Itsellä on Intissä tonnikalaa ja jotain juomia ja patukoita. Siinä oli kyllä kohta hyvät ruoat kuin kanaa ja riisiä ja salattia. No. Farmi edistyy. Siellä on tällä hetkellä miehet hommissa. Rakennellaan pyykinpesukoneelle omaa aluetta. Aitaa vahvistettiin nyt sille, että koirat ei pääse karkaamaan sieltä. Ja aletaan pikkuhiljaa rakentaa sitä. Sitä katosaluetta.
meidän hulkkikaan ole lihaskimppu, mutta no, niin. Mut mietitään tätä nyt sillain. Jos sun täytyy mennä lentokoneeseen ja sun täytyy ottaa sun lapsi ja sun perhe vielä mukaan sen lentokoneeseen, niin kumpaan lentokoneeseen sä meet? A. Lentokoneeseen, jota lentää ihminen, joka on lentänyt onnistuneesti lentokoneelta 10 vuotta, mutta hän ei ole käynyt ikinä mitään lentokonekouluja. Vai menetkö sä lentokoneeseen, jota ohjaa henkilö, joka ei ole ikinä lentänyt lentokonetta, mutta se on käynyt kaikki mahdolliset simulaattorit ja lentokonejutut läpi? Otatko sä sen kokemuksen vai sen tieteen? Mä käytännössä tiedän, miten tää toimii, vai ootko sä käytännössä tehnyt, miten se tehdään? Tälleen sä voit valita myöskin sun valmentajan. Otatko sä sen hulkin, joka on lukenut kirjoja treenaamisesta 2 miljardia, mut sit se ei taas näytä siltä, että se on ikinä käynyt salilla. Sillain, että for real, you know. Niin kuin mitä se Dennis James sanoi aika hyvin kyllä siinä, että jos sä haluat kasvaa, niin lopeta se, mitä sä teet hulkille. Mä itse haluan itse valita sen henkilön itselleni, joka on tehnyt sitä onnistuneesti, ei vaan ole lukenut kirjoja ja tälleen. Et silleen mä itse haluan valita itselleni valmentaja, joka pystyy samaistumaan siihen asiaan, jota mä lähden tekemään. Ihminen, joka on nostanut isoa painoa, tietää miltä se tuntuu, tietää miltä ne oikeasti jalkareinikivut tuntuu. Siinä on myöskin mulle tärkeää se, että se ihminen ei ole vain joskus tehnyt sitä, vaan se tekee sitä tällä hetkellä, koska jos sä 10 vuotta et tehnyt sitä asiaa siinä tasolla, niin et sä osaa enää, etkä sä muista, etkä sä pysty enää samaistumaan siihen. Sä oot unohtanut, sä oot mukavuudessa elänyt. Sun täytyy tehdä, mä haluan, että mun valmentaja edelleen tekee sitä asiaa, sitä aspektia, eikä vaan, no mäkin joskus tein sitä, koska se ei pysty samaistumaan, se ei pysty olla se mentaliteetti itse mukana. Siitä voi olla montaa mieltä. Sä et ole nähnyt mua ollut hulkkia samaan aikaan lavalla, niin sä et sitä voi sanoa. Kuka on sulla idoli? No ehkä mä näen niin jotain Dorianin ja Kai Greenin, niin se niiden tarina on hieno, mistä ne tullut. Fysiikka, jonka mä itse haluaisin, olisi kyllä Kevin Leveroni. Ei mulla kyllä niinku... Varmaan noin, Doriani. Jay Cutler vaikuttaa siistille tyypille. Mutta ei mulla sellaista niinku idolia. Suositteletko hierojalaa? Se oli ihan hyvä ala. Ei ole alvia. Se on hyvä puoli. Niin, tai esimerkiksi jos sä valmennat, otetaan vaikka niin kuin, unohdetaan tuo kehonrakennus, ja otetaan vaikka, että joku ihminen, joku nainen, joka on ylipainoinen, haluaa laihtua ja haluaa valmentajan, ja se valitsee itselleen jonkun pienen tytön, joku bikinitytön, joka on aina laiha, eikä ikinä laihduttanutkaan. Niin kuin oikeasti laihduttanut vaikka 20 kiloa, 30 kiloa. Mitä minä olen kyllä esimerkiksi laihduttanut raskaammalta läskikaudelta kisadiettiin. Niin ei se ihminen voi samaistua niihin tuntemuksiin, kun tekee mieli ja verensokerta laskea, kun ei se ole tehnyt sitä asiaa ikinä. Ei se voi tietää, miltä sitä läskistä tuntuu. Näin. Niin siinä pitää olla se käytännön kokemusta. Amerikassa on asunut ja siellä voisin edelleen asua. Et se voi olla yksi semmoinen. Onko vinkkejä, miten saa itsensä kiinnostumaan uudesta salikäymisestä ja löytämään intohimon? Mä oon varmaan aika huono motivoija.
Mä oon mustavalkoinen ihminen, se teet tai sä et tee. Et. Jos et sä haluu tätä, niin ei sun kannata tätä tehdä silloin. Et se, älä väkisin tee. Liikunnan pitää olla kiva. Sun täytyy tykkää siitä liikunnasta. Se pitäisi olla sellainen kiva hetki, kun sä pääset treenaamaan. Tai harrastaa, mitä ikinä harrastat. Eikö se, onko se pakko tänään? No, ei ole pakko, älä mene. Ehkä jos sä oot motivaatioa, niin ota vaatteet pois ja mene peilin eteen. Jos ei se ole riitä motivaatioksi, niin... Kaikki ratkeaa dietillä, ei se ole mikään uusi juttu. Jatkuvasti. Se on se pointti, että se pitää olla rehellisiä. Ärsyttävintä on se, että kun ihmiset yrittää peitellä sitä neuratkelua, mä huomaan kyllä, että hei, sä näyttäisit erilaisia, jos olisin noudattanut. Mä tiedän kyllä, mitä tapahtuuksia noudatat. No kyllä mä oon noudattanut, et sä ole, come on. Mullakin on yksi valmennettava, joka on ollut varmaan 3 vuotta mulla valmennuksessa. Ei se oikein etene, se vaan haluaa jostain syystä, että ehkä tää tästä tyylillä haluaa, että se niinku raportoi. Tai jotenkin, että se ajatus on siinä, no kyllä mulla on valmentaja, kyllä tästä, niin kuin, että se, mutta se ei kuitenkaan sitten niin kuin noudata. Maksaa kyllä, mutta se on vähän semmoinen, että no, koetahan nyt tsempata. Ehkä se lähtee jossain vaiheessa käyntiin, mutta en mä oikein ymmärrä, miksi, että se on semmoista henkistä itselleen selittelyä varmaan sitten. Paras liike vatsalle, varmaan tuo jalkojen nosto roikkuen tangolla. Se on kyllä tosi, tosi tehokas ollut. Virolainen reggae. Joo, ei mulla varmaan oikein semmoista saman, niin kuin on mulla kiinnostuksen kohteita, mutta intohimoa. Niin ei ole samanlaista toista bodauksia. Tämä on ainut, mistä mä sanon suurta intohimoa. Ehkä lähimpänä sitten on toi komedian tekeminen. Niin kuin, että siellä mä tykkään tehdä komediaa, vitsejä. Mä kirjoitan vitsejä siis koko ajan. Mulla on iso lista vitsejä mun puhelimessa. Ja niitä vitsejä mä joskus toteutan kameran edessä tai vastaan johonkin. Joku kommentoi mulle jotain, niin mä oon sellainen, hei nyt mä otan ton vitsi, miten tää meni. Mä luen sen vitsin läpi. Ja sitten mä laitan sen vitsin sen kommenttiin vastaukseksi, siis mä tein niitä provosoivia vitsejä, tai niitä, joissa mä sanon näitä testotimo-juttuja. Että jos kehorakennus mut viedään pois, niin mä varmaan sit niin kun tekisin tuota komediapuolta sitten. Oletko käynyt ruokasalilla? Mä en ymmärrä kysymystä. Vettä kannattaa juoda kyllä sen verran. Siihen liittyy toki lääkitykset sun muut. Jotkut ihmiset tarvii juoda enemmän sitä. Lämpötilat, elektrolyytit ja näin. Että eihän vettä tarvii välttämättä juoda niin paljon. Se on enemmänkin niistä mineraaleista kysymys, paljon sitä vettä sit varastoutuu. Että se voi, mitä enemmän sä vettä juot, se ei aina välttämättä tarkoita, että se nesteytyy. Tietyn pisteen yli, jos alat juomaan lisää vettä, niin se jopa huuhtoo susta vitamiineja ja mineraaleja pois. Eli vettäkin voit juoda liikaa. Juot vettä liikaa kerralla, niin sä kuolet. Mutta aika hyvä merkki sellainen, että sä juot vettä silloinkin, kun sulla ei ole jano. Ja kun sä virtsaat, niin sen pitäisi olla kirkasta.
Subatoni ehkä ehkä vuoden päästä. Kaurapuuro on hyvä iltapala, jos sulla on seuraavana aamuna treenit. Aatasin georakennuskoulun U-torrentista. Okei. Okay. Onko se siellä vai? Ei julkaistu sitä Subatonin räppiä. Kasvuvideot mä otin pois, noin live. Mä poistin vanhat live-videot pois sieltä kokonaisuudessaan. Siinä meni vahingossa Mikä Sireenin kanssa tehty yksi podcasti myöskin. Mä aloitin yrittäjyyden hierontatyöllä. Mä aloitin olla hieroja. Ja mulla on ajatuksia, että mä hieron 2 vuotta. Ja sitten mä säästän rahaa, alan tekemään omaa juttua. Sitten mä aika lailla päivällä 2 vuotta siinä hieroin niin kun yrittäjänä, jonka jälkeen mä sitten laitoin Test Originalin. Mä aloitin valmentaa jo ennen, että mä hieroin ja valmensin yhdessä, mutta sitten mä lopetin niin kun hieronnan ja laitoin sen vaatebrändin ja aloin keskitty pelkkään someen. Onko Raijusta hyvä proteiinilähde? No, ei se maitoproteiinina välttämättä kaikista paras ole, mutta se voi olla aika mieleinen, kiva juttu, että sitä voit, kyllä en mä sano, että kun sä sitä vois hyöty käyttää osana sun ruokavaliota, mutta en mä koostais sun proteiinisaantia maitorahkasta kuitenkaan. Tarviko hiertobisneksen aloittamisen ison pääoman? Ei, sehän on tosi hyväkin siinä, että se ei tarvitse, kun sä tarvitset sen hiertopöydän, öljyä ja pienen tilan, minkä sä voit vuokrata. Se on tosi helppo tapa aloittaa tekee. Pienesti. Saatko hieroa ikinä pesa-asiakkaalta? Mä oon aina ollut semmonen, että mä en sekoita työtä ja siviilielämää keskenään, että kyllä moni asiakas ehotteli kaiken näköistä, mutta en ikinä asiakkaisiin. Tuon 8-12, teet kaikki toistot. Ei tossa ei oikein mitään semmoista rajaa, mitä sä liasmassa olet kasvattaa, niin... Ehkä semmoiset 1-2-13 setit ei ole se juttu. Et sit kannattaa vaikka plus 16 lähteä siitä, vaikka 6-20. Teekö illalla ottaa yö? Illalla on hyvä ottaa rasvaa. Tosi useasti laitan päivän rasvat iltaan valmennettaville. Morjesta Hasse, mitä kuuluu? Me ollaan 6 tuntia jäljessä, kello on 3:20 tällä hetkellä. Varmaan milloinkaan mä pääsen kotiin tästä sitten. Mikä syy sen takia, että illalla rasva? No, se hidastaa sun ruoan sulamista, sä otat illalla ison määrän laadukasta proteiinia, se hidastaa sen proteiinin pilkkoutumista. Yöksi, kun sä nukut, silloin sä kasvat, silloin on myöskin hyvä, että siellä se rakennusmateriaali on, eli se hitaammin imeytyy. Se rasva ei auta sun treeneihin mitään, mutta se hidastaa kaikkeen muun raakamateriaalin imeytymistä, jota sä et välttämättä halua, jos sä esimerkiksi olet syömään ja lataamaan sun kroppaa ennen treeniä, joten se ei välttämättä hirveästi edesauta siihen, pienissä määrissä kyllä, mutta suurissa määrissä ei, joten mä ottaisin mieluummin rasvat sitten iltaan nähden. Ja se myös kuitenkin palauttaa tietyssä määrissä sun aivoja, niin mä jotenkin ajattelen sen näin, mikä nyt ei täysin tieteellisesti pidä paikkansa, koska rasvakin varastoutuu ja näin, ja omegat varastoutuu vereen näin, mutta niin kun jotenkin ajattelen sen myös sillä, että jos mä menen nukkumaan ja menen palauttaa aivoja, niin se on myöskin hyvä sitten
toista rasvaa, koska rasva toimii yhdessä proteiinin kanssa monen eri hormonien rakentamisessa muun muassa. Täällä ollaan ihan perjantai-tunnelmissa. Niin, perkele. No saatana, pitäisikö se sitten itsekin nyt vittu, kun se... No siinä... Khan. Tää on sitten Khanin vika. Eli jos tää striimi kaatuu nyt tähän, kun Timo meni ihan liian pilveen, niin kaikki syyttää sitten Khan, että no niin vitun hyvä Khan. Hienosti taas teit, yllytit Timoa. Missä mun bongi on? There we go. Ei oo kauhean vaarallinen vehje kyllä tää, että Vittu mua väsyttää. Ihan outo päivä tänään. Raksatyypit tuli 6 aamulla. Joo, ei tää ei oo kauhean petollinen. Tähän ei pitäisi niinku Timon tippua. Mulla on vähän yskää ollut tässä. Niin Elä saatana, mulla ei ole sytkäriä. Elä vittu jaksaa. Ei ole sytkäri, on sytkäri unohtu. No siihenkö tää jäi? Siihenkö tämä kaatui? Come on, on mun pakko sytkäri. Mulla on sellainen iso liekin heitin täällä ihan, mutta se tarvitsee ottaa kotia. Noniin, koita sun Timo keksi. MacGyver, come on, MacGyver. Ehkä mä teen tästä laskimessa itselleen joku bongi, joku sytkäri. Ei kyllä taida olla sytkäri. Ei oo tulitti. Kun ei hellaa leivän paaria. Ari, mä en saa pillua. Mä otan pillua. Siinä on ero minulla ja sinulla. Sinä saat, minä otan. Anteeksi, nyt te saatte hetken aikaa ihmetellä, kun Timo etsii nyt saatana sytkäriä tuolta. Nyt ootte hetken aikaa siinä. Mä ryhdistäydyn jo tähän aatteeseen, mä pääsen... Ei oo sytkäri! Vittu on pakko olla! Ja tässä välissä jokainen ihminen, joka on ollut tässä pisteessä, käy joka vitun vetolaatikon läpi, jotta löytää sytkäri, että voisi päästä pilveen, niin kirjoita chattiin jep, jep, jos olet ollut tässä tilanteessa itse joskus elämäsi aikana. Thank you.
vittu ole todellista. Mä käyn kuusella tällä välillä. Nope. Ei oo sytkäriä. Naapurilta ei oo kyllä... No, ei mulla oikein oo naapurilla. Naapuri... Mun naapuri on mun... Toimiston vuokran antaja, mä en usko, että tykkäisin, mä polttaisin bongia tai muutenkaan, niin mä varmaan kehtäisin sitä kyllä kysyä. Mun reppu. Ehkä täällä on jossain joku vanha sytkäri jämä. Tydytty. Nope. En mä kehtä käydä kysyä sytkäriä, ottaa sitä itselleni tänne. No, ehkä mä selviin. Oottakaa, mulla on vielä yksi laatikko, minkä mä käyn läpi. Ei ole. Ei ole. Nyt me unohdetaan toi. Okei. Okay.
No en tiedä, miten ei voi olla tuulta. Mä katsotaan tätä. Ei ole toimistojärjestyksessä, pojat. Tää on näitä ongelmia. Ei voi minkään. Ei oo, siis meillä on hella ei oo on mikro on, mutta sitä ei varmaan voi tähän käyttää. Meluta tullut ääni viesti, mä kuuntelen. Ei aurinko ei paista, tää pilvinen sääkin. On se muuta vittu suurennuslasilla tuolla kuumentamassa jo. Suotteko syömään lepopäivän saman määrän ruokaa? Joo, aika lailla saman määrän mä syön, mutta saattaa just sen intran verran olla enemmän kaloreita. Mä saan tämmöisen lataa. Sekin, jos vaikka kuinka pitkälle se reeni on, treenatko se illasta, treenatko se aamusta. En mä alan silleen vähän niin täyttää niitä kaloreita itteeni myöskin. Kello on 3:30, 15:35 täällä Brasiliassa. Oh yes. Mitähän mä saisin ton, jos mä en tosta. Jos jengi haluaa osallistua sunnuntaina järjestetään VIP-liveen, johon mä kutsun jengi, niin mä laitan linkin tähän chattiin nytten. Katsokaa chattilinkki. Siirtykää linkki sivustolle. Katsokaa se video, toimikaa ohjeiden mukaisesti. Ja mä laitan teille sähköpostin tulemaan kutsun tuohon liveen. Se live on sunnuntaina 8 aikaa illalla Suomen aikaan. Jos sä olet tuossa listalla jo, ja sä olet avannut sähköposteja, niin silloin sä saat tuon kutsulinkin myöskin. Mut tuosta linkistä saat ilmaisia ohjeita treenaamiseen, ruokavalioihin ja muuta, eikä täysin ilmaista ohjeistusta chatissa olevasta linkistä. Sieltä saat myöskin kutsun sinne sunnuntain VIP-liveen. Ei ole ikävä Suomea. Vanhempien kanssa juttelin just tuossa muutama päivä sitten, niin siinä oikeastaan niin kaikki pieninkin ikävä katoaa.
Odotan viimeiset kysymykset, sen jälkeen mä laitan liven kiinni. Jos tykkäsit tästä livestä, paina peukkua. Pelkästään sormen näpäytyksellä voi tukea kanavaa. MP Antti Juro. No eipä mulla oikein mielipidettä ole. Jossain mä sen livessä oli ite vieraana joskus. Enpä muuta sitä. Sitä mitään tiiä. Deco Forkku erikseen kyllä. Mutta aika vähän tullut, pitäisi sitä panostaa. Mä justhan itse asiassa eilen illalla hain käsipainon salilta siihen mun katokseen. Ja mä pumppailin siinä vähän sen. Mä ajattelin, että jos... Että sä et voi valittaa, että sulle jotain lihasryhmää, jonka sä pystyt kotoota 12 kilon käsipainon rakentaa. Forkut, vatsat, pohkeet. Noista lihasryhmistä ei voi valittaa. Sä et tarvii edes käydä salilla niitä varten. Siis, niin, siis vanhempia ja perhettä toki sillä niin kuin välillä ikävä. Et oikeastaan se ikävä katoaa aina sit sen jälkeen, kun on saanut, niin kun, ja mä voin koska vaan soittaa mun vanhemmille. Niin kun, et. Toki mulla on Suomessa kavereita näin, mutta jos mä tulisin Suomeen, niin mä oon aika varma, että 2-3 päivää, niin mä olisin jo silleen, no niin, saaks mä lähteä pois. Niin kun, et. Sitten kun on ne muutamat kaverit käyty läpi ja tälleen, niin... Mä luulen, että se alkaisi vähän tökkiä. Mä viihdyn täällä. Ehkä täällä voi olla se, että nyt kun mä viihtyn tässä siitä, että mua ei tunneta, niin se on kivaa. Mutta nyt, jos mä oon rehellinen, niin mut jengi alkaa tietää, kuka mä oon. Joka päivä mä saan seuraajia lisää täältä kaupungissa. Jengi puhuu musta. Me ollaan puhuttu radiossa muuta, että se... Me ollaan tulee kuuluisiksi, me ollaan ihan erinäköisiä täällä. Kaikki alkaa tunnistaa, hei noin, noin hassun näköiset gringon, noin näyttää jotain vitu pelihahmoilta. Niin se on muuttumassa kyllä. Mulla on kapselikeitin. Ei oo kahvinkeitin, kapselikeitin. Miten suosit treenaa pohkeita kotona? Yhden jalalla kerrallaan, joku korokkeen päällä, pumppaat siinä vuoro kerrallaan, toistoi. Et ei se pohkeiden kasvattaminen juuri... Kehon painoa enempää hirveästi edes välttämättä tarvii. Toki se auttaa kyllä käyttää isoa painoa, niin kuin esimerkiksi kovainen pohjareenissä me tehdään 5x5 pohkeilla. Samalla tavalla kuin me tehdään kyykyssä, samalla vessa penkissäkin, niin 5x5, mutta pohkeet on vähän sellainen volyymilihasryhmä kuitenkin, että sinne vaan tarvii toistoja. Toisille ihmisille kasvaa isot pohkeet pelkästään kävelystä. Mistä asioista tykkää Suomessa? No ehkä se sää, se kaikki. Mutta on siinä Suomessa myös se just niinku, että kun en mä enää loppuvaiheessa voinut mennä kauppaan ilman, että jengi tuli vetää hihasta ja näin ja sellaista. Että se on kiva, että mä voin olla tää testo Timo silloin, kun mä laitan kameran päälle. Mut sit mä saan olla Timo Naapila, kun kamera ei oo päällä. Ja monta kertaa oli sillä, että silleen, no mitä sä valitat, sä haluaisit huomioon, sä sait sen, nyt sä valitat siitä. I get that, yes. Mutta esimerkiksi se, että jos mulla on huono päivä ja mä oon kaupassa ja mä laitan jotain kaurahiutaleet koriin ja sit mä kuulen mun niskan takaa. Hei, testattiin mä mitä äijä! Niin siinä tapahtuu tällainen sellainen. Moro, mitä tyyppiä pitää? Otetaan vaan kuva, totta kai, onko se reitit kulkenut? Niin kuin, että se transitio. Mun pitää vaihtua testotimoksi ja nyt olla tätä testotimo-juttua. Niin
se oli raskasta välillä, se Jere sanoi, varsinkin jos oli itsellä vaikeita aikoja ja halusi olla vain itsekseen. Niin tota. Semmoisia juttuja. Et. Sitten kun jengi luulee, tiedätkö, just, että testo Timo ja näin, se. Niin kun mä puhuin tuossa sosiaalisessa mediasta aikaisemmin tässä striimissä, että jengi ei oikein ymmärrä sosiaalisessa mediaa, niin. Tuo tyhmä asia valittaa, että be careful what you wish for, koska mä halusin huomioon, mä halusin olla valokeilassa, että sit kun mä saan olla siinä, mä valitan, mitä vittua nyt. Mutta tämmösiäkin, ehkä joku ymmärtää, ehkä joku voi ymmärtää, mitä mä tarkoitan tuon. Miksi alaselkä kiveytyy takakyykys, kun nousee ylös alas kesän? No se vaatii myös sun alaselän aktivaatiota. Se voi olla sun tekniikka voi olla huono. Sun voi olla jumiset pakaralihakset esimerkiksi. Tai se alaselkä on sun heikko lenkki ja se väsyy ekana ja sun täytyy vaan vahvistaa sitä alaselkää. Osaatko sanoa, miten saisin itseni käyttämään suojastoaktista? No eikö siinä vaiheessa, kun ensimmäisen kerran alkaa munassa vähän kukkimaan kaiken näköisen, niin saat ehkä käyttää sitä siinä vaiheessa. Tai sitten menet katselemaan jotain vauva.fi-foorumin sivustoa, missä ku lihavat yksinhuoltajat. Eikä mä tiedä, mikä sun motivoi tuommoisen. Jos et sä halua lapsia, niin vittu käytä sitä satan kumia. Ja etenkin siinä vaiheessa, kun se alkaa kukkimaan, niin silloinhan sun täytyy sitä käyttää. Rinta ruvennut rutise ikävästi. Mitähän toi tarkoittaa? Onko siellä lihasjuumia ehkä? Mä ke tiedä, rutise, niin kuin, se kuulostaa sieltä, että sieltä menee poikki. Onko sieltä lihasjuumia? Venyttele sitä pumpata vähän aukealla, venytä liian paljon kerralla, mutta niin pikkuhiljaa koeta venyttää sitä vaikka ennen treeniä. Tee maaveen, mä tykkään maastavedosta. Se on mun heikkous, mä tykkään, mä rakastan maastavedoa. Mä en pidä tasotankopenkki hirveän hyvänä liikkeellä. Punnerusliikkeet keittää enimmäkseen yleensä oikeaoppisesti toteutettuna rintalihaksiin, lihasmassaa pikkusen ja tuokapäähän ja ojentajiin. Rankko niskaa. En yritä kaulaa paksuntaa. Kyllä mä epäkkäitä kohautuksia teen, mutta kaulaa me kehorakentajat ei haluta paksuntaa. Se saa helposti sun mun kehon näyttämään pienemmälle. Me halutaan luoda illuusiota kehorakennuksessa. Auttaako boori tai saapalmetto natikka? En tiedä. Mä en tiedä juurikaan, mutta kyllähän noita natikkatestotasojen niin kuin kehitysmetodeja löytyy monenlaisia, mutta ne on yleensä lääkinnällisiä, mitä käytetään. Esimerkiksi niin kuin estrogeenitasojen tiputtaminen on paras mahdollinen tapa nostaa sun testotasoja. Mikä olisi hyvä rinnan puristusliike kotisalilla, kun ei ole taljaa? Jollain kuminauhoilla varmaan voisi saada. Jos me puhutaan puristusliikkeestä, niin jos tarkoittaa tätä niin kuin flyssia tälleen. Se on varmaan vähän vaikea myöskään käsipaino lähteä punnertaa tälleen. No
Varmaan tämä kuminauhaa koittaisin käyttää. Hei, nyt tuli hyvä, nyt tuli tosi hyvä kysymys. Abdul Rahman Osman, ootko ikinä testannut reenaa 30 päivää putkeen hauista? Vittu, tää oli hyvä, koska mä meinasin just kysyä, mä meinasin eilen tehdä snappipäivityksen tästä. Eli ollaan nyt rehellisiä. Mulla on isot kädet, eikö niin? Noniin, mulla on isot mahtavat kädet. Mä treenaan näitä aika harvoin, ehkä kerran 10 päivää, 2 sarjaa hauiksi, 3 sarjaa ojentajia. Tällä hetkellä jopa vähemmän. Kerran 2 viikkoa reenaan käsiä. Tosi vähän. Jos mä aloittaisin treenaa hauista ja ojentajaa joka ilta, ylikuormitan sitä näin, tulehdutaan ja paukutaan vaan menemään. Jos se kehittäisi mun käsiä paljon sen kuukauden aikana, se kumoaisi kaiken sen tieteen ja ajatuksen, mitä mä oon mieltä palautumisesta ja dehydistä ja sun muusta. Ja sit oltaisiin, siinä vaiheessa mä olisin silleen, okei, fuck this, mä luovutan. Jos tällainen tapahtuisi, se ei kuitenkaan keskushermosto rasita samalla tavalla. Ja joo, loukkaantumisriskit sun muut kasvaa, koska se ei kerkeä tulehtua, ja sä voit repeissä hauissa esimerkiksi tai ojentaja. Mut jos mä tekisin tommosen, että mä tekisin joka päivä. Mä mietin tota eilen. Voisi olla hauska. Pullover. Mä en ole ikinä oikein tänne pulloverin rinnalle. Mut joo, jos ei ole muuta vaihtoehtoa, niin ehkä sitä voi kokeilla. Jos ei saa tuntua. Mitä tarkoitat kehärakennuskoulun siitä yhteydessä työn saamisella? Mä opetan siihen sulle, miten mä teen oman työn, miten mä teen valmennusta, miten sä voit valmentaa itsesi muita. Eli sä oot siitä itsellesi ammatin, mä opetan sut personal traineriksi siitä. Säkin voit sen kehärakennuskoulun jälkeen niillä opeilla ja tehdä sama juttu kuin minä. Muuttaa toiselle puolelle planeettaa ja riippukeinosta valmentajienkin. Ei tarvi olla loskas paskas Suomessa. Tervetuloa mun oppilaaksi. Mä kerron, mitä tää tehdään. Suomessa on 10 000 personal traineria. Meitä on 10, jotka on tehnyt täällä oikeasti rahaa. Tykkäätkö eniten isoista käsistä vai? Mä luulen, että kädet ja pohkeet on se, ja vatsat, ne on semmoisia, jotka vois palautua ja joihin toi vois toimia. Ne ei myöskään luo sitä keskushermostorasitusta samalla tavalla kuin vaikka joku kyykyn, maveen muiden tekeminen. Mutta kuka ihminen, kuka mies ei muka haluisi isoja käsiä? Kuka mies ei haluisi lihaksikkaita vahvan näköisiä käsiä? Kaikki me halutaan. Lempiliesryhmä treenaa ehdottomasti selkä. Nyt on tullut taas jalkoihin vähän fiilistä, mutta selkä on semmoinen. Pääsee ryki kulmasoutuun, niin se on ja mavet. Ylätaljoista mä en niin välitä. Joo, Mellu halusi tehdäkin tommosia henkisiä juttuja sun muita, mutta silläkin on ollut nyt jaksaminen, että siellä se pyörittää farmihommia ja sun muita kotia ja rakennusjuttuja sun muita. Että ei se niin kuin meidän voimavarat ja jaksaminen on ihan rajallista, mutta niitä tässä varmasti tulee tekemään tulevaisuudessa. Mä en usko, että no varmaan toki alussa ne lihakset ehkä toimii tietynlaisena niin kuin lisänä. Mutta kyllä naiset haluaa mieheltä suojelua. Ne haluaa, että mies pystyy suojella niitä.
monella eri tapaa voi. Sä voit olla todella rikas, jolloin sillä rahalla sä voit suojella montaa. Sä voit palkkaa itsellesi fyysistä turvaa, taloudellista turvaa sun muuta. Ehkä rahallakin sä voit suojella, mutta nainen haluaa ja tykkää yleisesti kyllä siitä, että mies pystyy tarjota hänelle suojaa ja toimii miehen kautta, miehen kautta ja maskuliinisesti, kun paska osuu tuulettimeen, se voi varautua hänen omaan mieheensä. Niin kyllä se auttaa. Joku ihminen, tai joskus tulee jotain viestiä, mitä noilla lihaksilla muka tekee tälleen, niin vain lihakseton ihminen ei tiedä, mitä niillä tekee. Sun koko maailma muuttuu sun ympärillä, kun sä oot lihaksikas hyvässä kunnossa. Ihmiset kunnioittaa sua ihan eri tavalla. Sulle ei tule ryttyä niin nopeasti. Naiset antaa huomioon, miehet antaa kunnioitusta. Se koko ympäristö muuttuu erilaiseksi. Ihmiset käyttäytyy eri tavalla sun ympärillä. Mutta tätä ei lihaksiton ihminen voi tietää, koska se ei sitä kokenut. Nyt mä alan laittelen liveä. Meillä on pari tuntia kohta liveä alla, niin kello alkaa olla 4. Mä yleensä on 6-7 aikaa lopetellut työt. Niin mä ehkä voisin mennä tänään treenaan. Mikäs vähän millä mennä rumppaamaan? Mulla ei vaan boksereita. Mulla ei kire, mulla on kaikki bokserit pesusta tällä hetkellä. Mä oon munasilta. Mä en oo kommandona tällä hetkellä. Sarjan jälkeen tulee pyörittävä olo, hengitätkö väärin? No, niin, sen takia mulla on kypärä päässyt yleensä. Kyllä jos mä vielä, sä menetät happea ja näin siinä, niin joo, et saa sen sarjan jälkeen mitenkään fresh yleensä pitäisi ollakaan. Et se varmaan vaan kuuluu se asia. Mä yritän aloittaa treenaa ihan täysin mahdollisimman nopeasti. Heti kun mä saisin tuon mun oman salin, tiedätkö, niin mä tiedän, että sit lähtee. Nyt mä oon roikkunut tuon mun treenikaverin perässä. Ensi viikolla se on itse kisareissussa, niin jumppailen itsekseni nyt viikon taas. Se on, treenaaminen on sillä, että ihmiset, se on, jos haluat kasvattaa lihasmassaa, ainut mitä sun täytyy tehdä, sä otat levypainon käteen, ja sä liikutat sitä levypainoa joka tälleen näin. Ihan joka suuntaan, teet ihan mitä kaikkea sä jaksat. Ja sit sä menet syömään proteiinia ja sä kasvat. Näin yksinkertaista se on. Mutta jos sä haluat luoda fysiikkaa, sä haluat luoda tietynlaisen fysiikan, sä haluat tuohon lisää, sä haluat tämän näköisen fysiikan, sä oot kehittyä maksimaalisen määrän tässä liikkeessä, tässä suorituksessa. Sä oot välttyä kaikilta mahdollisilta loukkaantumisilta. Niin tässä tulee se treenitiede. Se, että sä osaat kohdistaa just sen liikkeen johonkin tiettyyn kohtaan, eikä tonne. Eli tässä vaiheessa meidän täytyy oppia treenaamaan. Sä voit mennä salille ja heiluttaa vaan painoa, ja sä kasvatat kyllä varmasti lihasmassa. Ei se ole vittu nosta painoa, meet vaan jo treenaa, tee nyt vittu jotain, tee vaikka kävele vaikka käsillä, jos sulla kasvaa ojenta tai etuolkapäätä, ei sun tarvitse kuin aktivoida sun kehoa, ei se ole sen kummallisempaa, mutta jos sä haluat luoda fysiikkaa, haluat maksimoida, sä haluat luoda oikeasti tiedettä näin, niin sit se on vähän enemmän kuin vaan, että joo, meet vaan hörhöjen mukaan nosta painoja, että se niin kuin, että jos sä voit olla tämä, tai sit sä voit olla tämä, you know. Mä oon menossa sitä kestävyysjuoksun siirtyneen ja mua kiinnostaa sun satunnaisesti poissaan kestävyysurheilujutusta. Taikka motivaatio alkaa ajamaan sut pois salilta. Joo, mä haluaisin enemmän tehdä niin kuin sit, kun mä sen maksimaalisen lihasmassan juoksemisen perässä, niin mä haluan tietenkin ylläpitää voimatasoja X määrää lihasmassaa, niin mulla saattaisi olla vaikka 2-3 salitreeniä viikkoon, sit siellä saattaa olla toiminnallisia juttuja. En mä vielä sinne löytänyt sitä, mutta niin kun tämmöisiä asioita, että olisi toiminnallisempi sun muuta.
Mullahan on siis luultavasti parempi liikkuvuus kuin yhdelläkään kuuntelijasta, jos me varmaan oikeasti lähdetään katsoa niin liikkuvuusharjoitteet sun muita. Se ei ole silleen, että sä oot iso ja sä et pysty tehdä mitään. Kyllä mä pystyn tehdä luultavasti paljon enemmän, mitä kukaan teistä. Tiettyyn pisteeseen toki lihakset alkaa tökkimään. Esimerkiksi mä en pysty koskemaan mun olkapäähän, koska hauvis. No. Te voitte kaikki kokeilla, osuuko teillä, saatteko te sormia tuohon. Mulla ei osu, koska hauvis ottaa vastaan. Tämän verran toki se liikkuvuus kyllä heikkenee. Mutta niin kuin syväkyykyt sun muut, mitä mä pystyn tehdä ja mitä mä pystyn liikuttamaan mun omaa kehoa, niin kyllä siihen. Mä en pysty juosta, penikka vaiva niin kuin puskee läpi. Se on esimerkiksi sellainen, mikä ärsyttää, niin kuin, tai ei ärsytä, mutta niin kuin olisi kiva. Vähän kevyempi, vähän kun olisi vielä kevyempi, niin pystyy sitä paljon enemmän, tiedätkö sitä? Jotain voimatasoja, salitreeni 2 kertaa viikkoon, aika juoksuttaa. Joo, jotain ton tyylistä. En mä nyt halua sanoa crossfittiä, mutta vähän sellaista, niin kuin, että en mä, ajatuksena se, että mä pystyn ottaa vaikka ihmisen, ja mä voin laittaa sen mun harteille, ja mä jaksen kävellä sen kanssa 10 kilometriä tästä. Niin kuin, että mä pystyn toimimaan, mä pystyn olla paras mahdollinen versio itsestä, enkä mä sen läskipäskän, että en mä nyt jaksa pelastaa sun tuon tulipalosta, kun sä, vaan mä haluan olla paras mahdollinen, mä haluan tiedä, että sä pystyt toimia, tehdä asioita. Jos täytyy pystyä juosta pakoon, niin mä pystyn juosta pakoon. Jos mä pystyn, täytyy pystyä siirtämään isoa kuormaa pois jostain, mä pystyn tehdä sen. Mä pystyn niin kuin tehdä kaiken näköistä tämän tyylistä asiaa. Onko 20 kiloa lihasmassaa alle vuodessa hyvä suoritus naturaalinen? Sanotaan, että 10, tai sanotaan, että 5 kiloa lihasmassaa vuodessa steroideilla on jo ihan sairaan hyvä tulos. Moista AT6V. Mä laitetaan live justiinsa kiinni. 2 tuntia tässä on nauhoiteltu. Mä haluan kiittää kaikki ihmiset, jotka tuli liveen. Jos on kysymyksiä, huolita murhetta, laittakaa mulle Instagramissa koodia. Jos haluatte tulla mulle valmennukseen, IG:ssä koodia. Siellä päästään juttelemaan asiasta. Jos haluat liittyä sunnuntaina olevaan live-lähetykseen, kutsu liveen. Mä laitoin chattiin linkin sivustolle, mene sen linkin, katso video, toimi ohjeiden mukaisesti. Saat ilmaisia ohjeita treenaamiseen, sunnuntaiksi tulee kutsulinkki liveen. Niin joo. Hyvää viikonloppua kaikille. Olkaa asiallisesti. Syökää hyvin, treenakaa kovaa, nussikaa paljon pillua. Ja pitäkää menoa aitoina. Voitte heittää vielä loppuun semmoista positiivipläjä, josta painakaa vaikka sydäntä tulemaan paljon. Kiitokseksi tästä livestä. Tästä oli hyvä 2-tuntinen. Nähdään sunnuntaina teille kaikille, ketkä tuutte paikalle. Katsokaa teidän sähköposti sunnuntaina 8 illalla alkaa live. Eipä mitään. Olkaa ihmisiksi. Ensi kertaa.